opettaja, lähetystyöntekijä Hilma Ranttila, syntynyt 16.4.1897, kuollut 2.11.1989. Lähetystyö on juhlaa. Lähetystyö on suurta juhlaa. Liesolainen Hilma Ranttila oli lähetystyössä Ampomaalla. Siellä hän teki uhrautuvaa työtään vuosina 1924–1959. Ranttila toimi opettajana ja koulujen tarkastajana nykyisen Namibian pohjoisosissa. Hän täydensi opintojaan Englannissa. Ranttila työskenteli Namibiassa kaikkiaan 3 työkautta, yhteensä noin 30 vuotta. Suomeen hän palasi lopullisesti vuonna 1959. Hilma Ranttilan kotiin johtava tie Lammin Liesossa on nimetty Ampomaantieksi. Hänen keräämänsä afrikkalaisten esineiden kokoelma on nähtävillä Katarinan tuvalla, Lammin seurakuntatalolla. Kokoelma luovutettiin Lammin seurakunnalle 29.8.1979. Esineet otti vastaan silloinen kirkkoherra Paavo Iskala. Kokoelma käsittää yli 60 esinettä, joista osa on kulttuurihistoriallisesti arvokkaita, kuten yhdestä puusta veistetty tuoli. Ranttila kirjoitti myös teoksen Äitinsä kiroama, kuvauksia lähetystyöstä Ampomaalla. Kirjan julkaisijana toimi Suomen lähetysseura. Hilma Ranttilan hautapaikka sijaitsee Lammin hautausmaalla. Hilma Ranttila toimi vuosina 1924–1959 lähetystyössä Ampomaalla nykyisessä Namibiassa. Vuonna 1935 julkaistiin Suomen lähetysseuran kustantamana Hilma Ranttilan kirjoittama teos Äitinsä kiroama, jossa on 10 erilaista kuvausta lähetystyöntekijän silmin elämästä Ampomaalla. Kirjasta käy ilmi, miten kristinuskoon kääntyneiden elämässä kuitenkin erilaiset pakanalliset tavat ja uskomukset näyttelevät koko ajan suurta roolia. Ei ole helppoa olla uskova, kristitty musta, kun ympärillä on vielä moniin pakanallisiin tapoihin ja uskomuksiin uskovia ihmisiä, omia läheisiäkin. Tuntuu suorastaan sydäntä särkevältä lukea kertomuksia niistä ihmisistä, jotka joutuivat omien hylkimiksi ja tai hyväksi käytetyiksi uskonsa vuoksi. Kirja alkaa sen nimenmukaisella kuvauksella äitinsä kiroamasta tytöstä, Margaretasta tai Martasta, joksi häntä kutsuttiin. Äiti oli kääntynyt kristityksi, mutta Hilman sanoin, äidin kehitys kristittynä hyvään oli pysähtynyt ja hänestä oli tullut pakanaakin pahempi. Isä oli tosi kristitty ja hänen Martta turvautui, kun äiti kohteli häntä kaltoin. Isä kuitenkin kuolee ja Martan tilanne huononee. Hän tekee kovasti töitä, mutta ruokaa hän saa huomattavasti niukemmin kuin sisarensa. Kouluun Marttakin pääsi, kun äiti lapsineen muutti lähetyskoulun lähelle. Tytön tilanne kuitenkin huononee suhteessa äitiin ja lopulta Martan on lähdettävä kodistaan. Hän lähtee lastenkotiin Oshigamboon, josta hän saa paikan. Martta viihtyy ja on kiitollinen saadessaan jäädä lastenkotiin. Hän pääsee myös ripille siellä. Äiti kuitenkin vaatii tyttäreltään ruokaa, joten Martta antaa oman osuutensa äidilleen ja on itse nälissään. Martta sai myöhemmin sitten kosian ja häät vietettiin lähetysasemalla. Kun nuori pari lähti kotiinsa, niin äiti olikin siellä jo odottamassa. Äiti vaati lahjoja tyttärestään ja hänelle annettiinkin useita lahjoja, mutta äiti vaati häähärkää. Kun hän ei sitä saanut, hän kirosi tyttärensä. Äiti yrittää myös väkivallalla uhaten saada tahtonsa läpi, mutta ei onnistunut.
Äiti kiristää ja uhkailee tytärtään moneen kertaan. Ja Martta joutuu pakenemaan äitiään lastenkotiin raskaana ollessaan ja synnyttää siellä terveen lapsen. Nälkävuoden aikana äiti taas tulee Martan kotiin, saa siellä ruokaa ja turvan. Kuitenkin hän edelleen vaatii häähärkää tyttärestä. Martta kärsivällisesti kuitenkin elättää äitiään ja toivoo, että äitikin ottaisi uskon elämäänsä. Kirjassa kuvataan myös Namibian luonnon erilaisia olosuhteita, kuten kuivuutta, joka aiheuttaa suurta nälänhätää. Vuosina 1929–1930 oli erityisen pitkään jatkunut kuivakausi. Kuivuus aiheuttaa myös sen, että lapset eivät tule kouluun, kun joutuvat muun muassa vartioimaan karjaa. Nälkä heikentää kuntoa. Lähetysasemallakin lasketaan tarkkaan, että miten paljon voi jakaa jauhoja nälkäisille ihmisille päivässä. Niin sanottuja hätäaputöitä järjestetään, jolloin kaivetaan muun muassa maahan syviä kuoppia mahdollisen sadeveden keräämiseksi. Hilma Ranttila toteaakin kirjassaan, Tuhatjärvien maan asukkaan on vaikea uskoa todeksi järvettömän ja joettoman Ambomaan janoa. Kun sitten vihdoin saadaan sadetta, niin toinen vertaus nousee myös Suomen oloista. Tekee mieli verrata nyt lainehtivaa viljaa hiekka-aavikoilla kuuluihin Isonkyrön peltoihin ja Limingan niittyihin niiden silmiä hivelevissä vilja- ja heinää runsaudessaan. Kirjassa on kertomus Seemasta, joka kuului niin sanottuun Inga-sukuun. Tätä sukua pidettiin Ambomaalla hyljeksittynä kulkijasukuna, mustalaisina. Seema saapui koulun alkajaispäivänä lähetysasemalle 22-vuotiaana. Hän oli käynyt Hereromaalla koulua sekä myös rippikoulun. Hän halusi saada lisää opetusta ja hänet laitettiin kolmannelle luokalle. Seema kävi koulua ahkerasti, ei ollut mitenkään erikoisen lahjakas, mutta oli hyvin yritteliäs opinnoissaan. Hän kuitenkin myöhästyi usein päivän alusta. Kun häneltä kysyttiin siihen syytä, niin hän kertoi matkan olevan pitkä, noin 22 kilometriä. Hänen äitinsä oli sairas ja hänen oli laitettava ennen kouluun lähtöä äidille kaikki valmiiksi, muun muassa survottava jauhot, haettava vesi ja lypsettävä lehmiä. Opettaja antoi tämän jälkeen Seemalle anteeksi myöhästymiset. Seema sai koulun käytyä ja hän halusi jatkaa opintojaan seminaariin. Esteeksi kuitenkin oli nousemassa hänen varattomuutensa. Nyt apu tuli kuitenkin Suomesta, Lapualta. Sieltä haluttiin auttaa jotakuta ampomaalaista nuorta opinnoissaan. Ja näin Seema sai mahdollisuuden opiskella opettajaksi. Hilma Ranttila kuvaa nuorta miestä, ei mitenkään lahjakkaaksi, mutta hän oli yritteliäs ja tarkkaavainen. Monien taloudellisten ja muiden vaikeuksien jälkeen nuori mies suoritti opettajan tutkinnon. Työpaikan hän sai kaukaa Uukuan jamasta, pimeän pakanuuden keskeltä, ja löysi sieltä myös puolison itselleen. Seema totesi kirjeessään, minullakin on nyt paikka Jumalani työsaralla. On kyllä raskasta olla pimeän pakanuuden keskellä, kun itsekin olen niin heikko Herran seuraaja, mutta tahdon työskennellä sen mukaan, kuin Jumala minulle voimia antaa. Hän on minua rakkaudessaan auttanut ja edelleenkin hän sen tekee, sillä hän on rakkaus. Lähde. Hilma Ranttila, äitinsä kiroama, 1935. Tiivistelmä, Raili Lempinen, 2024. Hilma Ranttilan tie lähetystyön tekijäksi.
Ilma Ranttila syntyi 1897 vaatimattomiin oloihin Lammin Liesossa. Perheeseen kuului vanhempien lisäksi 4 lasta. Ilma kertoi perheestään ja elämästään vuonna 1986 haastattelussa, jonka nauhoitti Veikko Peippola. Pääpaino haastattelussa on hänen varhaisemmissa vuosissa kotona, opiskeluissa ja sitten lähdöstä lähetystyöhön Namibiaan. Ilma Ranttila muistelmissaan kuvaa kotiaan vaatimattomaksi, ilmapiiriä rakastavaksi ja vieraanvaraiseksi. Perheessä oli 4 lasta, jotka kävivät kyllä koulua. Isä oli kuitenkin sanonut, että minun lapsistani ei tehdä herroja. Tosin vanhin sisar suoritti koulun vasta aikuisena ja toinen sisko sai lähteä Lahden kansanopistoonkin. Veljensä Ilma kertoo olleen oikein taitava käsistään. Hän veisteli muun muassa erilaisia eläinhahmoja. Ilma pääsi kouluun 9-vuotiaana. Tietysti kotona oli myös velvollisuuksia, mutta Ilma piti koulun käynnistä. Koulumatka oli kuljettava välillä hyvin vaatimattomissa varusteissa ja eväänäkin saattoi olla vain leipäpalanen. Koulussa kävi lukusten aikana pappi pitämässä aamuhartauden, mutta erään kerran vieraana olikin vieras puhuja. Miehen puhe lähetystyöstä vaikutti Ilmaan niin, että hän meni kotona rukoilemaan Jumalalta. Lähetä minut mustien keskelle. Kyllä minä sinne menen. Kotona kuitenkin koulun ohella työt jatkuivat ja kului jonkin aikaa ennen kuin Ilma sai mahdollisuuden lähteä Hämeenlinnaan ompelukurssille. Ilman äiti oli ostanut ompelukoneen ja sen käyttöön tarvittiin nyt oppia. Hämeenlinnassa Ilma lähti kerran oppilastovereidensa kanssa tanssimaan, mutta sieltä hän lähti kesken pois, koska ei kokenut sitä yhtään omaksi paikakseen. Häntä harmitti kovasti se, että hän oli maksanut pääsylipusta 25 penniä. Ja kun piti lähteä kotiin, niin hän joutui kävelemään koko matkan, kun kaikki rahat olivat menneet tanssilippuun. Kurssi tuli kuitenkin suoritettua ja äiti päästi Ilman vielä sitten jatko-opintoihin Tampereen käsityökouluun 3 kuukaudeksi. Suomessa tuli kuitenkin sitten sisällissodan levottomat ajat ja Ilmalle jäi aikaa miettiä tulevaisuuttaan. Ilma oli nähnyt ilmoituksen, jossa lähetysseura etsii 4 vuotta kestävään lähetystyöntekijän koulutukseen halukkaita. Ilma ei kuitenkaan tässä vaiheessa hakenut koulutukseen, mutta asia jäi hautumaan mieleen. Seuraavana keväänä hän lähti Lammin kirkkoon jumalanpalvelukseen. Sen päätyttyä Ilma rohkaistui ja meni rovasti Airilan puheille ja kertoi haluavansa lähetystyöntekijäkoulutukseen. Airila kertoi Ilmalle, että lähetyskoulu on koko elämän asia. Vaikea työ. Oletko ajatellut sitä? Hakuaikakin oli jo mennyt umpeen, mutta Airilan kehotuksesta hakupaperi kirjoitettiin heti. Myönteinen vastaus tuli ja Ilma lähti opiskelemaan lähetystyöntekijäksi. Lähetystyöjohtaja Tarkkanen otti opiskelijat vastaan sanoen, te tulette maalta, minä varoitan teitä, olkaa valppaat ja rukoilkaa, koulutus kestää 4 vuotta. 2 ensimmäistä vuotta meni hyvin, mutta sitten tuli paholainen. Ja moni lähti pois. Jäljelle jäi enää pieni joukko. Johtajatar Kivivaara kutsui opiskelijat kristillisten naisten kokoukseen. Siellä jaettiin osallistujille paperi, jossa oli Jesajan kirjasta teksti. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Ajatus, olet arvokas, jäi Ilman mieleen ja hän jäi lähetyskouluun sen koko ajaksi. Eli 4 vuodeksi, ja valmistui sitten käsityön opettajaksi. Kesäkuussa 1924 Ilma Ranttila lähti lähetystyöntekijäksi Afrikkaan. Lähtöpuheessa sanottiin muun muassa, kuulkaa tytöt, teitä on opetettu, menette Afrikkaan, te opetatte, kulkekaa rukoillen. Ilma Ranttila
päättää nauhoituksessa puheensa sanoihin: saavuttiin Afrikkaan, lähetystyö on juhlaa, vaikka oli vaikeuksia. Kiitos ja ylistys Jumalalle kaikesta, mitä olet minulle antanut. Lähde. Hilma Ranttilan haastattelu, lapsuus, nuoruus, kouluttautuminen ja lähtö Afrikkaan. Haastattelu ja äänitys, Veikko Peippola, 1986. Haastattelun tiivistelmä, Raili Lempinen, 2024. Tämän julkaisun on editoinut Lammin seurakunnan tiedottaja Markus Monteiro Kartano, 2024.